Moikka vaan kaikille! Eli ajattelin tehdä tämän tällaisen hiustenkiharrusvideon käyttäen ihan vaan normaalia kiharinta. Ja mulla on ainakin tosi... Mulla on ainakin tosi liukka tai semmoset sileet hiukset. Ja mulla ei koskaan... kunnon kiharoita, mitkä olis pysynyt kauemmin kuin tunnin. Ja nyt viime viikon loppuna sitten tein kiharat vähän eri tavalla kuin normaalisti. Ja mä voin uskoa, miten mulla oli kunnon pöheikkö, just semmosia kuin mä halusin. Ja ne pysyi ja ne oli seuraavana päivänä. Just sillä lailla, mitä mä oon nähnyt, että kun jotkut muut tekee tuolla kiharin tikulla eikä niin kuin kihartimella. Ja mä olin niin tyytyväinen, että mä ajattelin, että mä tekisin tästä tämmösen kiharrusvideon kautta ystävänpäivä hiustutoriaali. Mulla on vähän tylsää ja mä olin tuossa leikin Wet n Wildin Comfort Zone -paletilla. Ja se näyttää tältä. Tähän menee enemmän aikaa kuin jos sä vaan normaalisti kihartaisit. Mutta se on sen arvosta, koska seuraavan päivänä ne kiharat pysyy. Ja mitä sä tarvit kihartimen lisäksi on yhden ponnarin, sitten paljon hiuspinnejä, koska me laitetaan pinneillä ne ylös tai kiinnitetään, että ne pysyy kauemmin. Sitten aloitetaan harjan hiukset. Ne on varmaan itsestäänselvä. Siis sitten laitetaan lämpösuoja, se on tosi tärkeää, jos et halua paistaa ja polttaa hiuksiasi. Ja mä käytän tämmöstä Styling Define Anti-Freeze Silk Serum. Tää on joku mun mielestä norjalainen merkki. Myös ton näköinen putelo, että jos sattu tulemaan joskus vastaan. Ja tää on siis niinkun hiusten sähköisyyttä. Niin, ja semmoista vastaan antaa myös kiiltoa. Että se on myös lämpösuojaa, koska mulla ei nyt ole ollut ja sen takia mä en ole hirveästi tehnyt mitään mun hiuksille. Elikkä mä jaottan tämän sellainen suunnilleen puoliksi. Ei siellä niin väliä. Mä huomaan, että mun mummot on aina ylös paljon enemmän kuin alas. Ja muuapa se nyt ei hirveästi haittaa. Mut sit mä otankin tän yläosan ja tiputan sen ja laitan sen alaosan kiinni. Ja minkä mä teen nyt eri lailla tässä, miten mä normaalisti, kun normaalisti näytän nyt yksi mitä mä normaalistiksi. Normaalisti mä kihartaisin näin. Otan tänne päähän, kierretään sitten vähän tollain ja kierretään loppuun asti. Ja mä antaisin sen olla jonkun aikaa. Ja tää mulla ei toimi, koska silloin näistä varmaan tulee ihan ok, koska tää on lyhyt hiukset, etenkin pitkissä hiuksissa, koska sit ne pitkät hiukset kerrostuu tänne periaatteessa niinku kaiken päälle, ja sit kun siinä on se läppä vielä, niin ne kerrostuu siihen päälle, niin sit tuntuu, että no, tästä tuli nyt ihan ok, mut jos katsotte, mä jätän ton tohon kylmenemään, jäähtymään, ja sit katsotaan, että millainen tästä tulee. Mutta eli otetaan ensimmäinen osio. No voi. Tää nyt ei niinku mikään hyvä näyttökohta, koska tää on just tämmönen pieni. Mutta mä otan sen tänne saman tien tänne hiusten juureen. Ja alan kääntämään siinä jo. No, nyt menee just huonosti. Sitten me päästään vähän vapaaksi. Päästään vähän vapaaksi ja käännän. Ja päästään taas vähän vapaaksi ja käännän. Eli periaatteessa me niinku aloitetaan tuolta ihan tyvestä ja sitten mennään alaspäin. Eli just toista päin periaatteessa. Sitten kokeillaanko se on lämmennyt.
Mut kuten näkyy, niin täällä on tuolla tyvessä ja paljon enemmän volyymia kuin täällä. Nämä on paljon tiukemmat kiharat, toivottavasti näkyy. Näytän vielä pari kertaa. Mut sitten mitä mä teen kanssa nyt, niin mä otan pinnin. Mä laitan mun sormen täältä alhaalta niinku sen kiharan läpi. Ja sitten kun mulla periaatteessa sormi on sit kiharan läpi, niin sit mä vielä pyörätän sen hentosesti. Ja tässä mä seuraan sitä kiharan omaa niinku linjaa, tai siis mä periaatteessa vaan niinku tiukennan sitä pikkasen. Ja sit mä otan sen pinnillä kiinni. Ja tää ei niin justiinsa, se on niinku periaatteessa se pysyy tuolla lailla. Eli otetaan hiukset siihen väliin ja aletaan kiertää haluamaan suuntaan. Sitten avataan vähän sen, kierretään lisää. Avataan, mutta älkää vetäkö liian tiukalla, muuta se ei onnistu enää se. Ja sitten kun tuolla on tulossa loppuun päin, kun on pitkät hiukset, niin kierretään vähän vähemmän. Ja sitten annetaan se häntä, mä etän aina ihan vähän se ulos. Ja sitten odotetaan hetki. Ei tarvi hirveän kauaa. Nyt tuntuu jo lämpöiseltä tai kuumalta. Ja sit päästään noin. Ja mulla tässä on mennyt pilalle aikaisemmin. Kun oli vähän vaikea näyttää. Sitten vedetään taas sormi läpi sen koko kiharan, eli tuolla lailla. Ja sitten rullataan se taas. Mä tykkään laittaa sormen siihen väliin tollain. Aletaan just pinni ja laitetaan se siitä läpi niin, että se pysyy tollain paikallaan. Ja sit aina välillä mä laitan suikauksen hiuslakkaa. Ja mitä isomman kiharapesän haluat, niin sitä pienempiä osioita ja aina naaman vierestäni ulospäin. Eli noin. Pyritäänpä sun näyttää vähän viisaammin. Äläkä vedä, että silloin kun pääset sitä auki, niin älä vedä kovin tiukasti ulospäin, koska silloin se takkuaa vastaan. Tai on vastaan. Ja silloin se ei tuimi. Ja normaalisti tämä, nyt tämä näyttää aika vaikealta, koska mulla on mennyt pieleen tuollain, mutta se on sen takia, koska mä yritän, normaalisti mä oon ison peilin ääressä, mutta mulla on pieni peili tässä. Niin mä yritän puhua ja näyttää vähän fiksusti, niin sit se menee välillä vähän muus. Sit taas otetaan se kiinni. Ja kiinnitetään se pinnillä. Mä menen eteenpäin. Nähdään sitten kaikki. Hiukset on ylhäällä.
Ja sitten koko pää on täynnä näitä palluroita tai näitä kiharoita, mitkä on laitettu tuolla ylös. Tässä välissä laitetaan ympäriinsä kunnolla. Ja annatte niiden jäähtyä ainakin sijastetta, kun viimeisimmätkin on ihan, tai no siis ei lämpimiä enää, mutta mitä kauemmin sen parempi. Me tekee ruokaa ja sen jälkeen mä tuun takaisin ja näytän, että mitä meillä on. Moikka! Eli nyt ollaan pari tuntia pidemmällä ja mä tein tässä välissä ruokaa ja antanut näiden kiharoiden asettua ja jäähtyä. Jos sulla on enemmän kiire tai sillain, niin voit tietenkin aloittaa hiuksilla ja sitten antaa niiden jäähtyä kautta asettua silloin, kun teet meikin. Kauksi hiuslakka, että se varmasti on. Ja sitten mä aloin vaan ottaa niitä pinnejä pois. Eli mä tykkään aloittaa aina alhaalta ja takaa. Koira vinkuu, haluaa ulos. Jaa, kohta. Ja annetaan niiden tipahdella vaan. Nyt on sitten tämmönen kaunis, en tiedä minkä vuosikymmenen, niin luukki. Siinä mä tykkään siitä hiuksia käsillä vedellä läpi, mutta en nyt ihan hirveesti. Ja sit mä tykkään täältä ihan ylhäältä tuperaa, että tässä ei ole tätä hyppyriä. No joo. Eli tästä tuperaan pikkasen hiuslakkaa. Ja otan vielä toisen osion. Ja nää laskeutuu ihan pikkasen, mutta se on just sen verran, että näyttää niinku paremmilta. Ja siinä sitten sitä fiksaillaan sillä lailla pikkujuttu, että missä sattuu tykkäämään. Elikkä tässä on nyt lopputulos, miten mä stylasin tän. Ja siinä ihan niin kuin alussa, kun mä otan ne pampulat, pinnit pois, niin siinä näkyy, että ne on niin kuin, että jos tykkää enemmän, että ne on sellaisia yksittäisiä kiharoita. Mulla oli kanssa viimeksi sillä lailla. Mutta sit mä tykkään vaan täältä tuperata lisää. Mut nyt mä ajattelin, että mä kokeilen tällä, että mä kampalle niistä paljon enemmän alas ja mun mielestä on kiva. Mutta eli tässä oli mun tapa, millä mä teen kiharoita. Tai sitten tietenkin voi laittaa tällä, että mun mielestä on tosi kiva kiharoiden kanssa, että laittaa tommosen kuin pinniin ja sitten vetää nää ensimmäiset hiukset, siis tulee tottakaa. Joten tää on niinku tosi kesytetty versio. Eli tässä helposti saa, että viimeksi mun hiukset olisit niinku, no nyt ne on niinku näin pitkät, niin ne oli ehkä tähän asti, koska mulla oli ne niin kuin, mä jätin ne melkeinpä niin ja tuperasin vähän ja hiuslakkaa perään, niin sille tulee hyvä.
Ja laittakaa kommentteihin, että jos olette kokeillut ja jos teillä onnistui kanssa paremmin, koska mä tiedän, että mulla ja mun pikkusiskolla on tää ongelma ollut. Ja varmasti monella mullakin. Ja laittakaa kommentteihin, mitä tykkäsitte. Jos tykkäät mun videoista, niin tilatkaa. Ja toivottavasti, että ei haitannut ole näin pitkät selostukset. Okei, seuraavaan kertaan. Moikka! Thank you.